mitä pensahinnalle tapahtuu. Siitä on täällä tullut vastaan välillä ihan mitä sattuu mutu tuntumaa, joten mä käyn läpi faktojen pohjalta sen, mitä todella tulee tapahtumaan. Kuka muistaa, milloin viimeksi on laskettu polttoainevero? No, sulla ei varmaan tuu vuosilukua mieleen, koska sellaisia ei ole ennen nähty, koska niin kuin varmaan tämän helpommin muistatte, edelliset hallitukset on nimenomaan nostaneet veroja. Tämä hallitus sen sijaan tekee historiallisen polttoaineveron laskun, nimittäin ensi vuonna veroale on lähes 160 miljoonaa, eli esimerkiksi selvästi enemmän kuin työtulovähennyksen kautta tuleva työverotuksen lasku. Ja tämän polttoaineveron laskun lisäksi meidän kauella lasketaan myös autoveroa ja nimenomaan vanhemmalta bensa- ja dieselkannalta ja lasketaanpa myös polttoaineverotuksen CO2-komponenttia. Seuraavaksi sitten siitä työmatkakulujen omavastuusta, josta on myös ollut keskustelua, kun hallitus nostaa sitä 750 eurosta 900 euroa. Jokainen voi verrata tästä säästyvää summaa, eli 40 miljoonaa euroa, noihin eellä mainittuihin veroaleihin. Matkakulun omavastuuosuutta korotettiin viimeksi vuonna 2015. Ja koska sitä ei pitkään aikaan korotettu, niin nyt vähennyksen piiriin on tullut lyhyitäkin työmatkoja, jotka on aikaisemmin jäänyt omavastuuosuuden vuoksi tuon vähennyksen ulkopuolelle. Niin kuin Rikko Purra otti eduskunnan kyselytunnilla esille, esimerkiksi pääkaupunkiseudulla matkalippujen hinnat on nousseet niin, että useimmiten käytetyn kahden matkalipun vuosittaiset kustannukset on jo ylittänyt 750 euron omaavastuuran. Voihan tämäkin olla joidenkin mielestä perusteltua, mutta se ei palvele. Vähennyksen alkuperäistä tavoitetta se oikeastaan vesittää sen, kenelle se etu on alun perin tarkoitettu. Iso kysymys Marinin kaudella oli tämä jakelovelvoitteen nosto, josta mä puhuin paljon. Meidän kauella jakelovelvolta lasketaan selvästi edellisen hallituksen uralta. Ensi vuonna se ei nouse yhtään vuosta 2025 alkaen maltillisemmin. Se 40 sentin polttoaineen hinnan nousu, joka ensi vuodelle olisi jo pelkästä jakelovelvoitteen nousta tullut, jos vallassa olisi demarit keskustan tukemana, niin se me peruttiin, koska me muutettiin tuo Marinin hallituksen jyrkkä jakeluvelvoitteen nousukäyrä loivemmaksi. Jos sen haluaa jyrkäksi ja pensahinnan nousuun, niin ensi vaaleissa kannattaa varmasti äänestää vasemmisto-oppositiota. Ja sitten pitää mainita vielä siitäkin, että mitä me tehdään tämän maltillisemman jakeluvelvoitteen nousun suhteen. Me kompensoidaan tuo jakeluvelvoitteen aiheuttama kustannuspaine pumppuhintoihin täysmääräisesti. Siis täysmääräisesti. Maailmanmarkkinahintoihin me tai sinä et voi vaikuttaa, mutta siihen nämä voit vaikuttaa, että mitä sen hinnan päälle tapahtuu poliittisilla päätöksillä. Ja siitä iso kiitos, että kävit äänestämässä, koska ilman sitä punavihreät olisi saanut jatkaa keskustan kanssa ja näillä maailmanmarkkinahinnoilla päälle olisi tullut poliittisilla päätöksillä järkyttävä lisahinta, jolloin autoilu olisi huomattavasti kalliimpaa. Jos törmäät väärin väitteisiin pensakeskustelun ympärillä, niin tässä on sulle video, jonka voit aina linkata mukaan kommenttiosioon, jotta jengi menisi ensi vaaleissa äänestää punavihreitä takaisin valtaan, koska sitten se olisi todella kylmää kyytiä autoilijalle.